tässä on teille pieni tämmönen treeni tästä kyseisestä aiheesta, mitä mä äsken tein tuossa biisissä. Paitsi sillä tavalla tehdään nyt, että soitetaankin bassorummulla neljäsosanuotteja koko ajan. Tällä te voitte tarkkailla omaa soittoanne, että saatteko te menee sen metrisen modulaation oikein. Mä annan teille esimerkin, että miten te voitte treenata. Kaksi tahtia perus beat-komppia, jossa bassorumpu soittaa neljäsosanuotteja, jonka jälkeen mä rupean soittaa kahdeksasosa triolia neljän välein aksentoiden haitsuu ja virveli. Bassorumpi pysyy samana koko ajan. Eli tässä vaiheessa te voitte nyt tarkkailla sitä bassorumpua, että kuulostaako se kuvio tälleen, että sinne jää tällaisia pisteellisiä nuotteja. Ja älkää nyt liikaa takertuko siihen pisteasiaan, vaan kuunnelkaa, että miltä se kuulostaa. Eli kuulostaako se tältä? Mä annan esimerkin teille. Eli bassorumpu pysyy koko ajan samana. Mä en tehnyt sillä mitään muuta kuin neljäsosanuotteja. Tuossa tuommoinen treeni, opitte soittaa myös vähän niin kuin rakenteessa. Jos te haluatte soittaa johonkin oikeaan kappaleeseen niin esimerkiksi joku tuollainen taite olisi hyvä, että soitatte sen neljänteen tahtiin tai vaikka kahdeksanteen tahtiin, joku looginen määrä. Että ei ainakaan heti kun säkeistö alkaa, niin että paiskotte sinne menee, niin se lopputulos ei ole hyvä. Eli neljäs tahti esimerkiksi tai kahdeksas tahti, niin voisi olla hyvä paikka. Tuo äskeinen metrinen modulaatio alkoi jo kolmannessa tahissa, eli se kesti kolmannen ja neljännen tahin. Eli se kestää vähän pitempään. Mutta tuossa on yksi idea teille, miten sitä voi treenaa.